Tammikuun 9. päivä 2026 toivotetaan sulle, ystävä, Lappeenrannan vapaaseurakunnasta hyvää alkavaa päivää. Ja tullaan tähän hetkeen Charlie Stanleyn hartauskirjan kautta otsikolla Jumalan uskollisuus. Ja mun nimi on Lundberg Gunnar ja luetaan tähän alkuun psalmista 102. Psalmi 102. Otsikko on siinä, että Herra rakentaa Sionin. Kurjan rukous, kun hän on näännyksissä, ja vuodattaa valituksensa Herran eteen. Herra, kuule rukoukseni, tulkoon huutoni eteesi. Älä kätke minulta kasvojasi, kun minulla on ahdistus. Kallista korvasi minun puoleeni. Kiiruhda vastaamaan minulle, kun huudan sinua avuksi. Sillä päiväni ovat haihtuneet kuin savu ja luitani polttaa kuin tulessa. Sydämeni on kuin tallattu ja kuivunut ruoho, sillä minä olen unohtanut syödä leipääni. Äänekkään valitukseni tähden olen pelkkää luuta ja nahkaa. Olen kuin pelikaani autiomaassa. Minusta on tullut kuin raunioiden huuhkaja. Minä makaan valveilla, olen kuin yksinäinen lintu katolla. Kaiken päivää viholliseni häpäisevät minua. Ne, jotka pitävät minua pilkkanaan, ovat vannoneet valan minua vastaan. Minä syön tuhkaa kuin leipää ja sekoitan juomani kyynelillä. Sinun vihasi ja kiivastumisesi tähden, sillä sinä olet nostanut minut ylös ja viskannut pois. Päiväni ovat kuin pitenevä varjo, ja minä kuivun kuin ruoho. Mutta sinä, Herra, pysyt ikuisesti. Sinun muistosi pysyy polvesta polveen. Sinä nouset ja armahdat Sionia. On aika tehdä sille laupeus, sillä määrähetki on tullut. Sen kivet ovat palvelijoillesi rakkaita, ja heidän on sääli sen multaa. Kansat pelkäävät Herran nimeä, ja kaikki maan kuninkaat hänen kunniaansa. Kun Herra rakentaa Sionin ja ilmestyy kunniassaan. Hän kääntyy niiden rukousten puoleen, jotka ovat menettäneet kaikkensa, eikä halveksi heidän rukouksiaan. Tämä kirjoitettakoon tulevalle sukupolvelle, ja kansa, joka vastaisuudessa luodaan, on ylistävä Herraa. Herra katseli pyhästä korkeudestaan. Hän katsoi taivaasta maahan, kuullakseen vankien huokaukset, vapauttaakseen kuoleman lapset. Että Sionissa julistettaisiin Herran nimeä ja Jerusalemissa hänen ylistystään. Kun kansat ja valtakunnat kokoontuvat yhteen palvelemaan Herraa, hän on lannistanut matkalla minun voimani, lyhentänyt päiväni. Minä sanon, Jumalani, älä ota minua pois, sinä, jonka vuodet kestävät polvesta polveen. Muinoin sinä perustit maan ja taivaat ovat sinun kättäsi tekoa. Ne katoavat, mutta sinä pysyt. Ne kuluvat kaikki kuin vaate, sinä vaihdat ne kuin vaatteet, ja ne vaihtuvat. Mutta sinä olet aina sama, eivätkä sinun vuotesi lopu. Sinun palvelijoittesi lapset asuvat turvassa, ja heidän jälkeläisensä pysyvät lujina sinun edessäsi. Älkää juosko rahan perässä, vaan tyytykää siihen, mitä teillä on. Jumala on itse sanonut, minä en sinua jätä, en koskaan sinua hylkää. Sen tähden me voimme turvallisin mielin sanoa, Herra on minun auttajani, siksi en pelkää. Mitä voisi ihminen minulle tehdä? Hebrealaiskirje, luku 13, jakeet 5 ja 6. Matkan varrella on hetkiä, jolloin tuntuu kuin taivas olisi sulkeutunut. Joskus joutuu miettimään, onko Jumala unohtanut omansa vai onko itse tehnyt jotain, mikä on saanut hänet pettymään. Totuus on kuitenkin se, ettei mikään, mitä me teemme, voi saada Jumalaa hätkähtämään. Hänellä on kaikki tieto ja hän tuntee ajatuksemme. Jumala on päättänyt rakastaa meitä, vaikka olemme syntisiä. Hänen rakkautensa on ehdotonta. Se ei perustu suoritukseen, vaan hänen armoonsa. Emme pystyisi koskaan omin voimin täyttämään Jumalan mittoja. On lohdullista tietää, että Jumala rakastaa meitä aivan yhtä paljon
silloin kun lankeamme, kuin silloin kun kuljemme tiiviisti hänen jalanjäljissään. En sano näin siksi, että käyttäisimme sitä puolustuksenamme ja alkaisimme ehdoin tahdoin elää synnissä, vaan siksi, että rakastuisimme Jeesukseen yhä syvemmin. Jokainen kohtaa koettelemuksia ja vaikeuksia, ja silloin tuntuu, että Jumala on kaukana. Meidän ei kuitenkaan tarvitse vaeltaa näön varassa, vaan saamme luottaa siihen lupaukseen, että hän ei ikinä jätä meitä. Saamme aina katsoa olosuhteiden ylitse kohti iankaikkisuutta. Ne ajat, jolloin tuntuu, ettei elämässä tapahdu mitään, ovat yleensä juuri niitä aikoja, kun Jumala tekee hienovaraista työtään. Ole rohkealla mielellä. Herra ehkä vain haluaa suojata sinua sillä välin, kun hän hoitaa tärkeitä yksityiskohtia viedäkseen sinua eteenpäin. Luota häneen ja huomaat, että hän on uskollinen. Rukoillaan. Kaikkivaltias Jumala, sinä olet luonani myös silloin, kun tuntuu, että olet unohtanut minut. Kiitos rakkaudestasi, joka ei aseta ehtoja. Tiedän, että rakastat minua kaikkina aikoina yhtä paljon, silloin kun kompuroin ja silloin kun kuljen tiiviisti perässäsi. Kiitos siitä suuresta työstä, jota kaiken aikaa teet elämässäni. Jeesuksen nimeen, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen, aamen, aamen. Ole siunattu, rakas ystäväni.